Siinä se nyt on. Se on kevät niin pitkällä, että se on melkein kuin olisi kesä tullut. Aivan mahtavaa keliä, lämmintä. Grillikatoksessa on, olisiko tuossa parikymmentä astetta vähän päälle. Ja joo, siis ihan luonnostaan, just taitoa on tonne tulla. Tää ei vielä lämmitä, että tää on ihan kylmä. Niin tota, se varmaan tästä ilta kuitenkin viilenee, mitä se kello muuten on. Sehän on jo 15.59. Se on suurleuvan kapteenin tämmönen kevätumppi, kun kevät on parhaimmillaan todennäköisesti. Mitä se mahtaa tarkoittaa käytännössä? Minäpäs näytän. Täällä on tuotteita. Täällä on muuten tommonenkin, täytyy jossain vaiheessa kokeilla. Mutta katsokaapa ja ihmetelkääpä. Olisiko siitä mitään? Aivan korkhaamaton. Jaha, ja täältä löytyy Cider. Tänään on taas vähän hommia tehty. On muuten lauantai nyt 17.4. Vessahomma alkaa olla valmis ja eteinenkin etenee siinä, joten nyt on aika vähän rennommin ottaa. Jos ja mikäli joitain asioita voi olla ikävä, niin ainakin näitä hetkiä, kun tässä grillikatoksessa voi istuskella teepaitaa päällä ja ei ole yhtään kylmää, ei viileä, vaan jopa oikein lämmin. Ja sit se Jaakko, vaikka otsikka on hyvä, niin hei, aito Jaakko. Jaakko Kola, se vaan niinku, siinä on sitä. Mitäs sitä siinä oli? Mä mietin. Sitä jotain. Siellä se on. Tää on hienoa, kun avaa korkkaamaton Jaakko tästä näin. Lähtee sitten jo. Otetaan tämmönen, siellä on jo valmiina ne kolme jääpalaa. Ja seitin on tommonen. Ja sitten voisi vähän sitruunaa. Ihan tommonen liruna. Ei siellä enempää ollutkaan. Ja tämä Kola on nyt siis tämmönen. Tilattiin Samsis Rikun kanssa silloin, kun pääsiäisenä meillä oli sen neljänpäivän setti, niin tilattiin Samsis ruoka ja siellä oli niinku juoma kaupan päälle, ilmainen juoma. Ja totta kai oli mielessä, että se on varmaan sellainen 1,5-litrainen kokis. Tai kuitenkin meillä on kaksi annosta, että varmaan tulee sitten kaksi pientä. Toi tän 3/3 sieltä, että kaksi raavasta miestä syö ranskalaisen kebabin ja jakaa tällaisen puoliksi. Hieno juttu, mutta se jäi silloin juomatta, että nyt siitä on hyvä valmistaa Jaakko Kola ja sinnehän se sujahtaa Jaakon rekaan. Olisi kiva joskus löytyisi, me on suunnitellut ja jopa kattonutkin, että heti kun vaan löydän jostain kaupasta lasipullossa kokista, niin ostan sellaisen ja teen oikein kunnon Jaakko Kola-testin. Eikö se lasipullosta ne paras tule? Mitä kotioloissa voi juoda. Onks tää hyvää? Tää maku. Tästä tulee niin paljon asioita mieleen. Niin paljon erilaisia paikkoja, missä tästä on juonut. Se on Tallinnassa on hieno paikka, se kompressora. Pannukakku, kahvila, ravintola, mikäli baari. Siellä on mukavaa noita nautiskella, eikä maksa kuin joku 4 € tommonen. Sitten hienon kevätpäivän kunniaksi vähän ehkä parempaa sikaria. Davidoff Nicaragua Robusto. Tällaisen on yhden jopa tänä vuonna polttanut. Viime vuonna en ensinkään, enkä vissiin sitä edellisenäkään, että näitä on mennyt aika vähänlaisesti. Mutta nyt ostin muutaman lisää tuosta annoin, niin joutaa sitten tuprutella. Davidoff on kyllä arvokas valmistaja. Ja tämä on niin kuin, voisiko sanoa, Kohiban muukalaisversio. Veto on täydellinen, kuten hyvälle sikarille kuuluu. On se kyllä nätin näköinenkin. Mukava tässä istuskella pitkästä aikaa pihalla sikarilla. Ja pihahan tää on, vaikka ei nyt vielä siltä näytä, kun noin muovit on tuossa paikallaan, mutta siitäkin huolimatta. Sitten kun tulee oikeasti kesä ja kunnon kuumat keli, niin noin pleksit täytyy kyllä hittoa tuosta. Semmosta se on. Vessaprojekti alkoi helmikuun lopulla. Vähän pääsiäisen jälkeen, eli 1,5 kuukautta siitä eteenpäin, kun se alkoi se homma.
niin pääsi jo suihkuun ja kyntsälle. Nyt on tullut sinne ovikin jo. Sieltä ei oikeastaan puutu enää kuin allas ja peilikaappi. Joo, kaikki muu siellä on. Kyllä. Eteisen puolella on seinät vähän vaiheessa, niin pitäisi pohjamailata, että pääsee tapetoimaan. Tapettien jälkeen listat ja sitten olisi sekin puunaalista paljon valmis. Että kyllä nämä projektit tässä etenee ja nyt kun on tällainen hetki, että ei tarvitse tehdä mitään, niin sen tekeminen tuntuu kyllä uskomattoman mukavalle. Tämä on ihan jees. Oikeastaan erittäin jees. Kyllä. Katsotaan kohta lisää. Tällainenhan tämä sitten on. Karun näköistä. Siinä jos haluaa istua vessassa, niin poistuu tuolle, jos tulee köntsä. Tai tässä jos ei tule köntsä. Ajattelen maalia täällä, se on tossa. Hieno lootuksen värinen, mutta se nyt löytyi tuolta, niin se saa kelvata. Tää upeeta, mutta ei se mitään. Meinaa olla pöllyssä täällä. Kaikki paikat on hionnan jäljiltä. Se on, yleensä ihmisillä on näin siistiä aina sisällä. Meillä on jotain rehuja, niin niissäkin on tommonen valkoinen kipsipöly päällä, mutta ei se mitään. Nyt on saatu tosta taas vähän aikaa tarpeen. Katsokaa mikä keli. Kello on 7 tulossa. Aurinko paistaa aivan mielettömän lämmin. Mitäs tuolta grillikatoksesta löytyy? Lähdäs myykailemaan. On tää vain upeata aikaa. Hetkinen. Täällähän on siirrytty olueen. Tässä täällä muuten lämmintäkin on parikymppiä täällä. Toi kyllä tosiaan lämmittää aika hyvin toi systeemi. Tää on, kevät on mun mielestä vuoden ajoista yksi hienoimpia. Toinen on toukokuun kesäkuun taite ja siitä sitten koko kesäkuu sinänsä. Että silloin on niin vehreätä ja vihreätä. Sitten alkaa heinäkuussa vähän jo korventaa kellastamaan, kun on kesä jo pitkällä, elokuunkin sitten jo taas lopun alkua kesän suhteen. Pitäis kannattaa lisää bissejä. Vois käydä tossa jääkaapilla kyllä kattoo, miten sieltä löytyy. Viskiä täällä ei oo juotu, mutta tää on erinomaisella korkeudella oleva kaameran jalas. Oisko? Ja oishan täällä. No niin, House of Bailey ja Arcturustakin ois siinä. Kyllähän täällä on Bischofshofen ja hei, yksi lonu. Täytyykin ottaa tosta yksi oltsikka. Olisiko tommonen? Olisiko? En tiedä. Hetkinen, täällä on kaapissakin Flirtti Gose, Veikero Helinen Raakon ja Helsingin lonu. Pitäisikö ottaa Helsingin lonu? Ei totta, mihin on tämmöistä. Taas voi vaan vuntsailla, että miten tyhmä video se on sitten tämäkin, mutta nyt se on tulossa päätöksen. Ihan teidän kaikkien riemuksi tässä näin, niin maistan tätä Helsingin lonua. Tää on itse asiassa aika hyvää. Tää on Virosta silloin joskus viime kesänä ostettu grapefruittia. Ois siinä tommoista toisen väistä, eli punaista. Tää on kans juoma, mistä kaikki emme tykkää. En meikä tykkää, jos tää on paha. Mut mikä onnenpotku, että se onkin ihan hyvää. Näin se menee. Kerrankin tämmönen oikein melkein voisi sanoa kesäinen kevätpäivä. Mahtava meininki. Ei voi muuta nostaa kuin hattua. Kiitos kun katsoit tämän videon, nähdään joskus.